Olipa kerran poika, joka nimi oli Lykke Progamer. Hän sai tilaajia. Oh, 200! Jee! Lykke on vähän hiljaa. Elikkä siis 200 tilaajaa tuli täyteen. Jee! Kiitos teille kaikille. Niin, kiitos tosi paljon! 200 tilaajaa! Yeah, let's go! Let's go! Kiitos 200 tilaajasta! Niin, vaikka. Kiitos 200 tilaajasta! Ottakaa sitä isoa! Kiitos niin paljon. Let's go. Yes. Onko niitä? Ei jumakaan. Kiitos. Kommentoikaa alas, mikä olisi hyvä 200 spesiaali.